oli tarpeen miettiä sitten, että kuinka maaseutualueiden lasten perusopetus järjestetään. Siinä otettiin esille mahdollisuus rakentaa kokonaan uudenlainen koulu ja mahdollisesti etsiä sellainen innovatiivinen ratkaisu, joka kantaisi 100 vuoden päähän. Onnistuttiin löytämään sellaisia ratkaisuja, mitkä tuli esille, kun järjestettiin sellaisia suunnitteluiltoja, joissa lapset ja vanhemmat ja jopa kaikki kyläläiset olivat tervetulleita suunnitteluun. Eli käyttäjät ovat parhaita asiantuntijoita siinä, minkälaisia tiloja he tarvitsevat ja minkälaisissa tiloissa opetus kaikkein parhaiten luonnistuu. Eli meillä on LVIA-suunnittelu, sähkösuunnittelu, elinkaarisuunnittelu ja rakennesuunnittelu. Seinä on 260 mm paksu massiivinen puuseinä. Eli rakennus on niin sanottu hiilinielu ja sitä kautta pystytään tätä ympäristökuormaa pienentämään. Katolla on aurinkopaneelit, joilla saadaan sähköä rakennuksen toimintoihin. Ruokala-aulassa on seinällä taulu, jossa näkyy, että kuinka paljon minäkin päivänä ja minkälaisella kelillä sieltä järjestelmästä sähköä tulee. Ja se on mielenkiintoinen katsoa ja varmasti käytetään opetuksessa myös hyväksi. No se tiimityön onnistuminen me haluttiin nimenomaan niin kuin varmistaa sillä, että arkkitehti valitsi itse itsellensä ne hänelle mieluisimmat ja tutuimmat yhteistyökumppanit. Svekon kanssa on niin kuin löytynyt ja me pyritään sitten taas tilaajana näkemään, että saadaan se rakennus sellaisena kuin me olemme sen käyttäjien kanssa tuumanneet. Ja yhteistyö on toiminut tosi hyvin Svekon kanssa, että se on ollut kyllä ihan niin kuin merkittävänkin. Tavoitteenahan meillä on se, että lapset saisivat sellaisia tietoja ja taitoja ja kokemuksia, jotka kantavat sitten pitkälle aikuisuuteen saakka.